Miten sua on, Tertta, kannustettu ja rohkaistu näiden opintojen aikana? No, oma ryhmänohjaus on ollut suurin tuki kaikessa. Sua tuetaan. Mitkä asiat auttaa sua tsemppaamaan ja jaksamaan? No se, että sanoo, että hyvin se menee ja älä sitten kun sanoo, että älä hermoile ja sitten jos tulee paniikki tulee, se sitten on rauhoittaa siinä. Ja sitten kun tuolla omalla ryhmänohjalla on semmoinen hyvä huumorintaju, että se huumorin mukaan siihen. Mitä, Tertta, sä haluaisit sanoa neuvoksi muille opiskelijoille, jotka ehkä kokee jotain ongelmia tai haasteita liittyen siihen vuorovaikutukseen työssäoppimispaikalla? Mikä olisi sun neuvo? Eli mun neuvoni on se, että olkaa oma itsenne ja rohkeasti kysymään, mistä ette tiedä, jostain työtehtävästä tai joku ongelma. Tai tyhmiä kysymyksiä ei ole olemassakaan.